niin, hyvää joulun odotusta kaikille. Se olisi Pisu Piisaminrotta täällä. Täällä sitten teidän luonanne nyt tällä kertaa. Se on Pisu Piisaminrotta nyt tällä kertaa täällä sitten hoitamassa nytten asiat, kun Pukki ei päässyt paikalle. Pukki ei tänä vuonna voi tulla päässyt, Pukki ei tule tänä vuonna paikalle. Pukki ei pääse tänä vuonna paikalle, niin pyysi. Pukki pyysi, että jos tulisin itse linjoille. Pitkästä aikaa täällä ollaan. Hyvää kuuluu meikäläiselle. Te olette odottanut meikäläisen kuulumisia, niin meikäläiselle kuuluu tosi hyvää. Ollut vähän kiireistä, niin sen takia. Mutta nyt Pisu Piisaminrotta täällä. Ja oikein hyvää joulunodotusta kaikille, niin lähdetään avaamaan niitä luukkuja, mitä Pukki pyysi sitten tekemään, kun ei itse pysty tulemaan paikalle. Niin tästä sitten lähdetään avaamaan sitten luukkukalenterit auki vaan. Oikein mukavaa joulunodotusta kaikille. Tästä olisi ensimmäisen joulukalenterin aukamisen aika, ja mistä ensimmäinen luukku täältä löydetäänkin sitten. Mistä ensimmäinen luukku löytyy kalenterista. Täältähän se löytyy täältä tuota alakulmasta. Alhaalta löytyy ensimmäinen luukku. Mitäs ensimmäisessä luukussa nyt on? Niin, tää täytyy katsoa, mitä ensimmäinen luukku on syönyt. Tää saadaan tähän paremmin tämä. Sitten tähän näin. Näin. Eli katsotaan se ensimmäinen luukku. Aha. Ensimmäisen luukku oli... No. Numero ensimmäinen luukku. Sieltä luukusta tuli tämmönen. Kiitos tällaisesta. Joulukalenteriluukussa oli tämmönen. Se oli sitten sellainen luukku. Oli ensimmäinen luukku. Ja sitten lähdetään toisen. Tässä olisi vielä toinen kalenteri. Olisi niinku tällaista. Mutta otetaan ensimmäinen luukku, otetaan täältä. Katsotaas täältä luukusta. Täältä, ei luukusta, mutta tätä säkistä. Täälläkin on jotain täällä säkissä. Ja tässä on sitten... No niin, nyt katsotaan luukku. Nampor. Tässä on tämmönen paketti, missä lukee number one. Siinä on numero ykkönen. Siinä on numero ykkönen. Lähdetään se aukoisen ihan kohta. Mutta tässä olisi tämmönen paketti, jonka Pukki pyysi meikäläisen ensimmäisen, tai Pukki pyysi meikäläistä avaamaan tämmösen paketin. Pisu availee tästä nyt sitten joulun kunniaksi näitä, kun ei se Pukki nyt pääse paikalle, niin se pyysi meikäläistä auttamaan. Oho! Kattokaas tätä! Aa, kato! Vitsi! Lumihiutale valosarja. Oi. On kyllä varmasti hieno tommonen lumihiutale valosarja, kun ton laittaa paikalle, niin kyllä tulee niin joulunen fiilis, kun laittaa tämmöset, pistää lumihiutale valosarjan päälle, niin tulee niin hieno fiilis, että on kyllä hieno. Joo, 5/5. Sitten lähdetään tähän toisen kalenterin pariin sitten.
sitten. Eli tämmönen on toisen kalenterin paketti on luukku numero 1, niin lähdetään tähän ruotimaan nyt sitten, kun joo, tänä vuonna pukki ei pääse paikalle, niin pukki pyysi meikäläistä sitten avaamaan luukut sitten. Luukut, kun ei pukki pääse paikalle, että pukki pahoittelee, kun ei pääse availemaan luukkuja ja kertoo sen kuulumisia, mitä pukille kuuluu, niin ei päässyt, pukki ei pääse paikalle tänä vuonna, niin pukki pahoittelu, kun ei ole paikalla. Niin se hätyytti meikäläisen sitten apuun sitten. Että jos voisit jeesata pukkia, niin se olisi kyllä, pukki olisi kyllä iloinen. Pukki on kyllä iloinen, kun pystyi meikäläisestä pyytää jeesiä. Ja minähän suostuin heti pukin avuksi, totta kai. Kaikilta kiireiltäni. Näin. Noin. Näin tämä aukeaa. Ensimmäinen paketti, luukku numero 1, aukaistaan tästä. Mikäs tää tämmönen on? Ei sano mitään. Jännä, katsotaan mikä tää on. Ai, siellä on tällainen. Kiitos tällaisesta. Joo. Ihan hieno tämmönen kiitoksi. Tämmönen näin ja oli hieno sieltä oli. Ja joo, sellaista oli ensimmäiset luukut ja ei muuta kuin oikein hyvää joulun odotusta kaikille. Ja pukkikin pahoittelee, kun ei päässyt paikalle ja tämmöistä tänä vuonna. Toivottavasti pukki ensi vuonna pääsee paikalle. Ja mutta ei muuta kuin pukki tästä kaikki kiittää ja minäkin tästä siirryn sitten omiin askareisiin. Ja Pesu Piisamirotta kiittää ja kuittaa täältä. Oikein mukavaa joulunodotusta teille kaikille. Ja se olisi sitten huomiseen. Eli huomiseen. Oikein mukavaa joulunodotusta kaikille. Ja näin se etenee sitten. Joulukuu saatiin käyntiin. Pisu Piisamirotta kiittää ja kuittaa. On hieno olla teidän seurananne näihin kuviin ja tunnelmiin.